Jumalan rauhaa teille kaikille ja terveisiä tuolta Lappeenrannasta. Se on hyvin kaukainen, syrjäinen paikkakunta tuolla rajan kirojen lähellä. Ei nämä suuren maailman valtatiet kuule sinne päinkään. Siellä on vain karhut ja sudet. Aika harvoin sinne eksyy ketään semmoista suurpuhujaakaan, mutta nyt hiljattain tuli semmoinen valtava suurpuhuja sinne Lappeenrannan helluntai-seurakuntaan, minkä jäsen minäkin olen. Charles Diffon, nigerialais-amerikkalainen parantaja. Ja rupesin tutkimaan näiden kokousten jälkeen Jumalan sanaa, että missä tässä oikein mennään. Ja nyt tutkimme sitä yhdessä. Ja tämän raamattotunnin aihe on toinen Jeesus. Toinen Jeesus. Mikä se semmoinen on? Luetaan ensimmäisen korintolaiskirjeen, toisen korintolaiskirjeen, luku 11, 2.11. Jospa kärsisitte minulta hiukan mielettömyyttäkin, ja kyllähän te minua kärsittekin, sillä minä kiivailen teidän puolestanne Jumalan kiivaudella. Minähän olen kihlannut teidät miehelle, yhdelle ainoalle, asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyen. Mutta minä pelkään, että niin kuin käärme kavaluudella petti Eevan, niin teidän mielenne ehkä turmeltuu pois vilpittömyydestä ja puhtaudesta, joka teissä on Kristusta kohtaan. Sillä jos joku tulee ja saarnaa jotakin toista Jeesusta kuin sitä, jota me olemme saarnanneet, tai jos te saatte toisen hengen kuin minkä olette saaneet, tai toisen evankeliumin kuin minkä olette vastaanottaneet, niin sen te hyvin kärsitte. Paavali tässä aivan kuin pyytää anteeksi. Ja kysymys ei ollut nyt hänen kunniastaan. Kysymys oli Jumalan kunniasta, Jeesuksen Kristuksen kunniasta. Hän oli työskennellyt Korintossa ahkerasti evankeliumin työssä, julistanut, keskustellut, rukoillut, voittanut sieluja syntisestä pakana maailmasta, haureellisesta. Ja saanut nämä sielut rakastumaan Jeesukseen Kristukseen, olivat uudesti syntyneet elävään toivoon. Ja se on jaloa työtä. Voi miten kallista se on. Hän vertaa tätä työtä hyvin kauniisti kihlaukseen. Hän sanoo, minä kiivailen teidän puolestanne. Minähän olen kihlannut teidät. Miehelle, yhdelle ainoalle. Hän oli kihlannut heidät Jeesukselle ja heistä oli tullut Jeesuksen omia, Jeesuksen morsian seurakunta oli syntynyt. Miten kaunis kuva se onkaan. Kihlausaika. Muistatteko te vanhemmat ihmiset ollenkaan teidän kihlausaikaan? Eikö se ollut kaunista aikaa? Kun me Pirkon kanssa mentiin kihloihin, se oli vielä tämmöistä kevätaikaa. Ennen sitä alkoi aurinko paistaa ja lumet sulaa. Sitähän oli ihan niin kuin tuolla pilvissä. Valtava onnellista aikaa. Nimittäin, kun se sitten ratkesi. Pirkko ei ollut nimittäin niin helppo voittaa. Hän pisti vastaan. 5 vuotta piti kesyttää. Ei se aina niin helposti käy. Ja 5 vuotta on pitkä aika. Jos ette usko, niin kysykää Pirko. Mutta näin se on Jeesuksenkin laita. Kun hän tahtoo voittaa omakseen morsiamme tästä maailmasta, niin hänen pitää oikein kesyttää. Kun ne tahtoo olla semmoisia jukuripäitä, että ei sitten millään haluta lähteä Jeesusta seuraamaan. Jumala taivuttelee. Hän sanoo siellä Hosean kirjassa,
että minä taivuttelen. Minä vien hänet erämaahan ja viihdyttelen. Sillä tavalla koittaa saada sitä jukuripäistä morsianta nyt oikein antautumaan kokonaan ja kihlautumaan. Ja kuinka pahalta sitten Jumalalta sydämestä tuntuukaan sellainen uskottomuus, koko Hosean kirja on sitä, kun Israel oli Jumalan rakas. Ja Israel luopiona vaan kulkee muiden jumalien perästä. Jumala sanoo Hosealle, mene ja nai haureellinen vaimo. Profeetan pitää tuntea, mitä Jumala tuntee. Profeetan itsensä piti kokea, miten kauheata on uskottoman vaimon kanssa elää. Jumalan sydän kärsii, kun hänen morsiamensa uskoton. Ajatelkaa, miltä Jeesuksesta tuntuu, kun morsian on uskoton ja etsii muita rakkauksia. Mutta uskollisen morsiamen kanssa kihilaus, se on valtava ihanaa. Kihlaparin keskinäinen suhde on hyvin kaunis, se on niin puhdas. On kaikkea suunnitelmia, odotetaan, tehdään yhteisiä suunnitelmia tulevaisuutta varten, kotia varten. Liekköhän nykyisin enää sellaista olemassakaan. Kihlaus on pyhä ja kaunis. Morsiamen ja sulhaasen suhde on niin puhdas ja kaunis, he vain rakastavat. Ja kuinka kaunista onkaan johtaa etsivät sielut tällaisen kihlausliittoon Jeesuksen kanssa. Tämän oli Paavali tehnyt siellä Korintossa. Hän oli kertonut heille, kuinka ihmeellinen on Jeesus ja minkälainen se on se Jeesus. Ja he olivat uskoneet ja ottaneet vastaan tämän taivaallisen Jeesuksen. Hän oli kihlannut heidät yhdelle ainoalle. Niin kuin puhtaan neitsyen. Tämä kihlaus muuten pitää olla yksi, ei ainoa, ei moniavioinen. Ja ei voi palvella, ei voi olla kihlattuna kahden kanssa. Ei voi palvella Jumalaa ja mammonaa. Jeesus sanoo sen aivan selvästi. Sydän ei saa olla jaettu. Sydän täytyy olla kokonaisesti antautunut Jeesukselle. Kaikki muut rakkaudet täytyy panna pois. Ja kihlauksessa on usein puhemies, välimies, varsinkin muissa kulttuureissa tuollakin Afrikassa, on puhemies, joka esittelee morsiamen ja sulhasen omaisille on esittely, introduction. Se on hyvin tärkeä. Esittelyssä viedään jo lahjoja omaisille ja morsiamelle ja sulhaselle. Ja nyt sitten Afrikassa sulhasen pitää maksaa morsia, ei sitä ilmaiseksi anneta. Ja tässäpä se ongelma nuorille miehille onkin, että milläs maksat. Se maksaa monta lehmää. Ja sitten ne onnettomina tulevat kysymään, etkö voisi auttaa, että morsian on, mutta ei ole maksua. Ei pääse naimisiin. Yhden ainoan morsiamen minä olen maksanut muutamalla lehmällä, mutta kaikille muille on sanonut, että nyt se riittää. Minä en ole tullut tänne morsiamia maksamaan ja lehmiä ostelemaan. Monet ostaa sitten vaimon velaksi, että vähän kerrassaan maksaa ja sitten kun 20 vuotta kulunut aikaa eikä ole maksettu, niin isä hakee eukon pois, vaimo lähtee. Minulle tulee kirjata tänne Suomeenkin, että nyt se isä haki vaimon pois, se on siellä kylällä, että etkö voisi auttaa, että saisi vaimon takaisin. Vihana isä, kun ei maksa vaimoa. Minä olen niille puhunut, että tiedättekö, minä maksoin Pirkosta vain yhden sillingin. Ja katsokaa, miten hyvin silitetty paita ja niin halvalla sain. Ihmeissään ne katsovat, että onpa halvalla saanut. Välimiehen tehtävä oli taata, että morsian on puhdas ja viaton. Paavali oli kuin isä, jonka tytär oli kihlattu kuninkaan pojalle. Hänen piti valvoa, että heihin asti on kunnollinen tämä tyttö.
Ja niin se on meidänkin, että sinne häihin asti pitäisi nyt tässä kihlauksessa pysyä. Ei me tyhjää kihloissa olla. Häät tulevat. Häitä odotetaan. Sillä Jeesus maksoi morsiamme hinnan. Täyden hinnan. Ei hopealla eikä kullalla, vaan omalla kalliilla, verellään, elämällään, ruumiinsa antamalla ristin kuolemaan. Hän maksoi täyden hinnan, morsiamen hinnan. Ja kenelle hän maksoi? Isälle. Hinta on maksettu, velaksi ei oteta mitään. Isälle maksoi, hän kuoli, mutta ennen kuolemaansa hän sanoi, minä menen valmistamaan teille sijaa. Se on muuten sulhasen tehtävä laittaa se koti. Jeesus meni laittamaan morsiamelle kotia ja parasta aikaa laittaa sinullekin sinne sijaa, johon hän voi sitten sinut iänkaikkisesti asettaa. Ja sitä asuntoa ei pois oteta. Ei minkäänlainen ulosottomies tai vuokra isäntä aja sinua kankaalle. Jeesus on valmistanut sijaan. Asunnon. Puhtaan neitsyen. Mitä se tarkoittaa? Täytyy puhdistua. Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Olemme käyneet liittoon Herran kanssa. Hän omalla verellään puhdistaa meidät. Me olemme puhtaat. Hosean kirjassa sanotaan toisessa luvussa, jakeessa 19, minä kihlaan sinut itselle. Vanhurskaudella ja tuomiolla, armolla ja laupeudella. Siis tämä Jumalan ihmeellinen suunnitelma on kihlata ihmiset. Raamattu on näin kirjoitettu, että me voimme ymmärtää, mitä tarkoittaa tämä Jumalan suunnitelma. Jumala vertaa sitä kihlaukseen, meidän liittoamme hänen kanssaan. Kihlauksessa pitää olla uskollinen. Ei saa olla uskoton. Ja mikä tämä kihlaus on? Kihlaus on ennen avioliittoa tehty avioliittolupaus. Kahden keskinen lupaus. Ensin on kihlaus, sitten on häät. Ei, häät suoraan tule. Me olemme kihloissa. Se on lupauksen liitto. Hän on luvannut, hän on uskollinen. Meidän tulee olla uskolliset omalla puolellamme. Muuten ei häitä tule. Ei uskottoman morsiamen kanssa mitään häitä vietetä. Kihlaus on nimittäin koeaikaa. Silloin koetellaan. Silloin odotetaan. Kihlaus Kristuksen kanssa merkitsee koetta, olemmeko uskolliset. Monta kertaa me sanomme täällä vaivoissa ollessamme kaikenlaisen vaivan ja vastuksen alla, että voi kauheata, minkälaista tämä on. Ei jaksanko minä olla uskossakaan. Erämaahan hän sanokin kuljettavansa ja viihdyttävänsä. Hän koettelee morsianta, onko se uskollinen. Paavalilla oli oikeus kiivailla seurakunnan vuoksi. Se oli hänen synnyttämänsä seurakunta. Ei hänen omistuksessa, vaan hän oli kihlannut sen Jeesuksen kanssa. Mutta nyt Korintoon oli tullut muita opettajia. Paavali oli poissa, hän matkusteli laajasti muillakin paikkakunnilla ja hän siellä Korintossa voinut koko aika olla. Ja nyt nämä suurella puhetaidolla esittivät oman versionsa Jeesuksesta. Ja nyt Paavali sanoo, niin kuin käärme kavaluudellaan petti Eevan, niin teidän mielenne ehkä turmeltuu pois vilpittömyydestä ja puhtaudesta. Hän viittaa ensimmäiseen Mooseksen kirjaan, jossa käärme tuli paratiisiin, käärme oli saatana ja puhui sielunvihollisen suulla, puhui valhetta
ja sai Eevan kieltämään totuuden ja yhdessä Aadamin kanssa tekemään syntiä. Jeesus Kristus on totuus. Nyt käärme tahtoo tänäkin aikana saada meidät pois totuudesta. Paavali sanoo galatalaiskirjeessä, että juutalaiset lain opettajat toivat sinne Galatiaan ihmisten mukaisen evankeliumin, mutta hänen evankeliuminsa ei ollut ihmisten mukaista. Siis ihmisiä miellyttävää evankeliumia. Nyt Paavali ei tässä tarkemmin selvitä korintolaiskirjeessä, että millä tavalla tämä toinen Jeesus, jota siellä Korintossa julistettiin, erosi oikeasta Jeesuksesta, mutta varmaankin sillä tavalla, että tällä toisella Jeesuksella siinä evankeliumissa ei ollut sijaa heikkoudelle, nöyryytyksille, kärsimyksille, ahdistuksille ja kuolemalle. Se oli menestymisen teologiaa. Paavali saarnasi ristiin naulittua Kristusta. Ja nyt tapahtui merkillinen asia Paavalin poissa ollessa, että korintolaiset eivät langenneetkaan juopotteluun, tappeluun ja muuhun tällaiseen varastamiseen. He lankesivat toiseen Jeesukseen. He rakastuivat, ei siihen ensimmäiseen, siihen yhteen ainoaan kihlattuun, vaan löytyikin parempi vaihtoehto. Eivät he itse edes huomanneet, että mitään tällaista vaihtumista tapahtui, vaan ajattelivat, että uskossa ollaan, tässä mitään. Mutta tietämättään kihlaus purkaantuu sen ensimmäisen kanssa, kun löytyy toinen. Sehän purkautuu automaattisesti. Ei sillä tiellä koskaan häitä tule sen ensimmäisen kanssa. Kun tulee uusi rakkaus, niin häät häitä ei tulekaan. Jeesus sanoo siellä Laodikean seurakunnalle, olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi. Kuka tai mikä oli sitten tämä toinen Jeesus? Korintossa se saattoi olla juutalaisten lainopettajien kautta tullut Jeesus, mutta täällä nykyaikana Suomessa ja Ugandassa, muualla en ole käynyt, niin täällä sellainen evankeliumi, joka leviää kulovalkean tavoin, niin se ei ole juutalainen Jeesus, se on amerikkalainen Jeesus. Se on easy Jeesus. Kiva, helppo Jeesus. Se on pika Jeesus. Ei tarvitse muuta kuin alkaa ylistää. Pika Jeesus ei vaadi parannusta synneistä. Hän on oikotie Jeesus ohi parannuksen, ohi ahtaan portin. Synti on kuin painava selkäreppu. Se ei mahdu ahtaasta portista sisälle. Ja mikä se ahdas portti sitten on? Se on hengellinen kuva. Se on synnin tunto ja parannus. Frank Mang sanoo, ilman kyyneleitä ei ole pelastusta. Reppu on jätettävä ahtaan portin ulkopuolelle. Mutta tämä toinen Jeesus, se lupaa parantaa sairaat hyvin helposti. Charles Diffon sanoi, healing is very easy. Parantaminen on hyvin helppoa, mutta Jeesus ei sanonut näin. Kun opetuslapset tulivat kysymään, miksi me emme voineet parantaa tätä poikaa, joka oli kuun vaiheen tauti, niin kaatui milloin tulee, milloin veteen. Jeesus sanoi, tätä lajia ei saa lähtemään ulos muuta kuin rukouksella ja paastolla.
Paasto ei ole helppoa. Rukous ei ole helppoa. Se on taistelua, se on kyyneletä itkua. Kun helppo parantuminen tapahtuu, on valtava käsien taputus, mutta lääkäri ei voikaan todeta parantumista. Paavali kuljetti mukanaan lääkäriä, joka voi heti todeta parantumisen. Hän oli vanki, he tulivat vankilaivalla Melite saareen, tekivät haaksirikon, siellä oli saaren päällikön isä punataudissa. He menivät sinne vierailulle, lääkäri Duukas kirjoittaa, teki diagnoosin, tämä on punatauti, dysanteria, ja Paavali pisti kädet päälle ja rukoili, ja mies tuli terveeksi. Se on muuten ensimmäinen lääkärilähetys siellä Meliten saarella. Tuli kaikki muutkin saaren sairaat, liekkoilu, kulkutauti, tämä punatauti, ja muitakin sairaita, ja ne parannettiin. Jeesuksen nimessä. Entäs nyt tuolla Lappeenrannassa? En minä muualla ole käynytkään kuin siellä. Mies tulee difonin eteen, 30-vuotias arviolta, tuttu kaveri. Hän ajattelee, jos vaikka paranis pitää mennä tuonne eteen. Hän sairastaa erittäin pahaa maitoallergiaa. Parantaja ei rukoile ollenkaan, julistaa terveeksi. Käskee hakea lasin maitoa. Se tuodaan hänelle sinne lavalle. Hän juottaa sille miehelle maitolasiin ja julistaa sinne, terve. Seuraavana yönä tämä mies saa erittäin pahan allergiakohtauksen, on vähällä kuolla, koko keho tulee täyteen turvotusta ja punotusta. Ei tämmöinen ole mitään parantamista. Eikö se anna sellaisen vastarokotteen todellista uskoa kohtaan, että tämä on humpukia? Se on suorastaan julmaa. Rullatuoli potilaat tuodaan siihen eteen. Parantajalla on ryhmä mukana. Amerikassa on sellainen oppi, että täytyy käyttää parantamismetodeja. Hän itse sanoi puheessaan, jos sinä rukoilet, jos sinä paastoat, sinä et parane, mutta jos teet niin kuin minä sanon, sinä paranet. Ja tämä metodi noudattaa Pietarin tapaa, kun hän meni temppelin rukoushetkellä, siellä oli rampamies. Pietari katsoo häntä, ottaa kädestä kiinni ja sanoo, nostaa ylös ja mies tulee terveeksi. Tämän metodin mukaan sitten kaikki rullatuoripotilaat nostetaan ylös rullatuolista. Parantajalla on avustajat, kolme miestä, toinen toiselta puolelta, toinen toiselta puolelta nostetaan rullatuolipotilaat seisomaan. Jos hänen jalkansa eivät liiku kunnolla, kolmas on siellä alhaalla ja liikuttaa jalkoja. Parantaja julistaa terveeksi. Ja sairaat pannaan takaisin rullatuoliin. Väliajalla parantajan ympärillä on ihailijajoukko, aivan kuin hurmioituneena. He sanovat katsoessaan difonia, nyt tiedämme miltä Jeesuksesta tuntui, kun he saivat, opetuslapsesta tuntui, kun he saivat olla Jeesuksen kanssa. Jos ei joku ihaile sitä miestä, niin toiset käyttäytyvät hyvin töykeästi. On messiaskultti. Uskovat menevät tällaisiin kokouksiin massoittain ja tutkivat, onko tämä oikeata. He ajattelevat näin, kyllä se Raamattua lukee ja Jeesuksesta puhuu, tämähän täytyy olla oikeata. Mutta hyvät ystävät, ei kaikki uskonut, missä Jeesuksesta puhutaan, eivät ne ole kristinuskoa. Jeesus itse sanoo, monta tulee minun nimessäni, ja he eksyttävät monta. Nyt sitten suurkokousten jälkeen tuli krapula niille, jotka eivät parantuneet, ja lehdissä täytyy ilmoittaa, että pidetään pettyneille ja parantumattomille terapiatunteja. Miksi kaikki eivät parantuneet ja miten käsitellä pettymys? Kristillisten lehtien yleisön osastossa kysytään, kenen on vastuu,
Eihän poliisillekaan voi soittaa, kun Suomessa on uskonnonvapaus. Vastuu on kokousten järjestäjien ja näiden ihmemiesten kutsujiin. Eiväthän nämä ihmemiehet kanna minkäänlaista vastuuta. On vain yksi todellinen Jeesus. Hän on Jeesus Kristus, Jumalan poika. On vain yksi absoluuttinen Jeesus ja hän on kuollut ristillä. Hän on erilainen, hän on toisenlainen. Ei hän ole tällainen. Ei hän ole näin julma. Ei hän voi pettää ihmistä. Varmaankin siellä voi joitakin parantua. Luetaanpa toisen Timoteus kirjeen 3. luku. Toinen Timoteus kirje 3. luku jae 8. Ja niin kuin Jannes ja Jambres vastustivat Moosesta, niin nuokin vastustavat totuutta nuo mieleltään turmeltuneet ihmiset, jotka eivät uskon koetuksissa kestä. Kun Mooses meni Egyptiin, hän teki merkillisiä Jumalan ihmeitä paljon. Jumala itse antoi ne ihmeet. Mutta siellä Egyptissä oli noitia, ja näiden noitien nimet mainitaan täällä Jannes ja Jambres, ja he vastustivat Moosesta. Millä tavalla he vastustivat? Eivät he vastustaneet puheilla tai väittelyllä, vaan he tekivät samoja ihmeitä, mitä Mooses teki. No oliko se mitään vastustusta? Kyllä oli. Mooseksen ihmeiden tarkoitus oli saada kansa pois Egyptistä kohti luvattua maata. Mutta Janneksen ja Jambreksen ihmeiden tarkoitus oli pitää ihmiset Egyptissä, faraon orjuudessa. Ja kun farao näki nuo ihmeet, niin hänen sydämensä paatui. Tosin nämä tekivät vain 3 ihmettä, eli sauvan muuttivat käärmeeksi ja veden vereksi ja saivat tulemaan sammakoita. He tekivät nämä ihmeet sielun vihollisen voimalla. Jumalan sairaita parantavan voiman tarkoitus on saada ihmiset kääntymään Jeesuksen omiksi ja tulemaan uskoon. Se on niiden tarkoitus. Luopumaan tämän maailman syntielämästä ja lähtemään taivastielle. Mutta sellaista sanomaa ei valitettavasti kuulunut näissä kokouksissa. Ei mitään. Ja mikseivät he sitten johdata ihmisiä hengelliseen ratkaisuun? Olen sitä mieltä, että tällä toisella Jeesuksella ei ole taivasta. Ei hänellä ole luvattua maata, jonne johdattaa kansaa. On vain Egypti, jonne saa jäädä ilman mitään matkan vaivoja ja rasituksia. Jotkut ihmiset seuraavat ihmeitä harhaan. Meidän ei tule seurata ihmeitä, meidän tulee seurata Jeesusta, meidän taivaallista ylkäämme, jonka kanssa me olemme lujassa liitossa, uskonliitossa, kihlausliitossa. Luetaan toinen korintolaiskirje, luku 11, sama luku, ja jakeesta 13, jakeeseen 15. Sillä semmoiset ovat valheapostoleja, petollisia työntekijöitä, jotka tekeytyvät Kristuksen apostoleiksi. Eikä ihme, sillä itse saatana tekeytyy valkeuden enkeliksi. Ei ole siis paljon, jos hänen palvelijansa tekeytyvät vanhurskauden palvelijoksi, mutta heidän loppunsa on oleva heidän tekojensa mukainen. Siis Paavali sanoo tässä luvussa, jossa hän puhuu toisesta Jeesuksesta, että itse sielun vihollinen tekeytyy valkeuden enkeliksi, uskonnollisuuden hengeksi. Sitten apostoli sanoo tässä, että jos te saatte toisen hengen kuin minkä olette saaneet. Minkä hengen? On vain yksi pyhä henki. Jumaluuden 3. persoona. Ihmeellinen Jumalan henki. Ei ole 2 pyhää henkeä. Tämä Jumalan pyhä henki korottaa ja kirkastaa vain Jeesusta Kristusta. Tätä oikeata Jeesusta. Ja se onkin pyhän hengen päätehtävä, kirkastaa ja paljastaa ja ilmoittaa Jeesusta Kristusta.
Hän valmistaa Kristuksen morsianta. Pyhä Henki valmistaa ja kuljettaa Kristuksen morsianta häitä kohden. Hän on niin kuin Abrahamin palvelija. Jumala vertaa Abrahamia, tai Raamattu vertaa Abrahamia taivaan isään. Iisak oli se ainoa poika Abrahamilla, ja sitten Eleasar oli Abrahamin palvelija. Ja Abraham isä lähetti Eleasarin hakemaan pojalleen Iisakille vaimoa morsianta kaukaisesta maasta. Ja Eleasar lähti Tämä on Pyhän Hengen tehtävä. Hän etsii morsianta pojalle, Jumalan pojalle. Oikea suhde Jumalan Pyhään Henkiin on antautuminen Pyhän Hengen johdatettavaksi. Pyhä Henkeä ei voi saada eikä pitää, ellei antaudu hänen johtoonsa. Joko sinulla, ystävä, oletko täyttynyt tällä Jumalan ihmeellisellä kolmannella persoonalla Pyhällä Hengellä? Tänäkin iltana voit rukoilla Isää. Hän on luvannut täyttää Pyhällä Hengellä sinut. Jeesus on luvannut, ja tämä lupaus on varma, on Jumalan tahto, että morsian on täytetty Pyhällä Hengellä, joka johtaa morsianta kohden sitä ihmeellistä päämäärää, taivaskotia ja karitsan hääateriaa, opastaa matkalla, antaa hengen lahjoja, antaa voimaa arkielämään ja kilvoitukseen, ja täällä sisimmässämme kirkastaa Jumalan sanaa ja kirkastaa Jeesusta Kristusta. Tämä on Pyhän Hengen työtä meissä. Pyhä Henkeä ei saa murehduttaa eikä tehdä murheelliseksi. Me voimme elämällämme puheillamme murehduttaa Jumalan Pyhän Hengen. Tai sallimalla jotakin pahaa sydämessämme ja elämässämme. Pyhä Henki murehtuu. Pyhä Henki voidaan sammuttaa tottelemattomuudella. Raamattu sanookin, hän antaa Pyhän Hengen niille, jotka tottelevat. Ja miten sitten Pyhän Hengen kaste saadaan? Sen sanoo Pietari aivan selvästi täällä apostolien tekojen jakeessa 38. Miehet kysyvät häneltä, mitä meidän pitää tekemään, Pietari sanoo. Niin Pietari sanoi, heille tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen. Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Mikä se ensimmäinen pykälä oli? Parannus. Täytyy tehdä, ei voi saada Pyhän Henkeä, jos parannus on tekemättä. Ei voi tulla Jumalan omaksi. Tehkää parannus. Ottakaa kaste. Saatte Pyhän Hengen. Mutta ongelma on se, että syntirepusta ei haluta luopua. Siinä voi olla painavaa tavaraa elämäsi repussa. Siellä saattaa olla väärä seksisuhde, josta Pyhä Henki nuhdellen muistuttaa. Siellä voi olla alkoholi- tai päihderiippuvuus. Jumala tahtoo vapauttaa siitä. Nikotiiniorjuus, pelihimo ja riippuvuus. Ei Kristuksen morsia voi näissä elää tällaisissa. On paljon asioita, joita totuuden henki ei voi hyväksyä. Jumalan henki, tämä kolmas persoona, jumaluuden kolmas persoona, on totuuden henki. Ja et voi väitellä totuuden henkeä vastaan. Jos sinä häntä vastaan väittelet, niin huomaat, että sä oot väärässä. Sillä hän on totuuden henki. Hän selvästi omassa tunnossa ilmoittaa, mistä asia on kiinni. Ja jos sinä jatkat väittelyä vaan itsepäisesti, etkä tee parannusta siitä asiasta, niin Pyhä Henki lakkaa enää puhumasta sinulle. Sinun oma tuntosi paatuu, sitten on jo huolestuttava tilanne. Kuuntele Pyhän Hengen ääntä, tee niin kuin hän sydämessäsi tahtoo sinun tekevän. Silloin sinusta tulee onnellinen lapsi, Jumalan lapsi. Tottelematon lapsi ei ole onnellinen lapsi. Tottelevainen lapsi on aina onnellinen lapsi, koska hänellä on isän kanssa suhteet auki. Hän tottelee isää ja isä kuuntelee lasta. Paatuneella omalla tunnolla ei voida elää Pyhän Hengen täyttämää elämää.
Pyhä Henki todistaa sinun sydämessäsi, mistä kohtaa sinun elämäsi laiva on karilla. Sinä yrität päästä karilta, mutta se on aina jumissa, sinä et pääse eteen etkä taakse. Sinä koitat täysillä lähteä, mutta laiva on karilla, ei pääse mihinkään. On kuin jumissa. Mistä se johtuu? On liikaa painoa. On syntipainoja. Heitä ne laidan yli, laiva kevenee ja matka jatkuu. On pohjasta kiinni. Oikeaan herätykseen ja oikeaan herätyshenkeen kuuluvat parannussaarnat. Jos menet suuriin herätyskokouksiin ja siellä saarnataan parannusta, niin se on oikea herätystä. Tutki Jumalan sanaa ja lue Johannes Kastajan saarnoja. Ne oli pelkkiä parannussaarnoja. Tutki, mitä Jeesus saarnasi, aivan ensimmäiset saarnat. Hän aloitti saarnaaja tehtävänsä seuraavanlaisella saarnalla. Tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi, Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Se oli ensimmäinen. Ja hän neuvoi apostoleja, alkakaa mennä ja saarnatkaa tätä samaa saarnaa. Ja he lähtivät ja saarnasivat kaikkialla, että oli tehtävä parannus. Paavali saarnasi Ateenassa hirmu viisaille filosofeille. Jumala on kärsinyt noita tietämättömyyden aikoja, mutta nyt hän tahtoo, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Missä parannusta ei saarnata, siellä on kysymyksessä valheherätys. Siellä on kysymyksessä toinen evankeliumi ja toinen Jeesus. Oikeaa Jeesuksen ääntä ei kuule siellä. Hänen äänensä kuuluu parannussaarnoissa. Parannusta ei voi saarnata, ellei itse elä parannuksessa. Se on aika vaikeaa saarnata. Sitten pitää olla erittäin paatunut omatunto. Jos ihmisiä ei saada vakuuttuneeksi siitä, että ovat syntisiä, ja tarvitsevat parannusta, niin he eivät tarvitse Jeesusta. Jeesus on tullut syntisiä varten, niitä varten, jotka tahtovat tehdä parannuksen, että hän voisi antaa anteeksi synnit. Ja silloin, jos eletään sellaista hengellistä elämää, jossa ei tarvita tätä yhtä ainoaa absoluuttista Jeesusta, niin se on hengellistä huvitusta, se on ajan vietettä. Väärä henki pyrkii eksyttämään. Ennen vastustus tuli ulkopuolelta tuolta maailmasta. Antoivat turpia uskovaisia. Ja saarnamiehiä olivat odottamassa tuolla oven takana, että voivat hakata. Ei ole enää niin maailma. Kumartajat, kyllä te olette kivoja. Nyt tulee eksytys ovelasti sisäkautta. Seurakunnan sisätietä. Ja tulee vieläpä röyhkeästi herätyksen nimissä. Mutta ei tämä toinen henki mitään herätystä voi tuoda. On olemassa oikeaa Jumalan tulta, mutta myös väärää tulta. Ja ero niissä on se, että oikea tuli tulee taivaasta. Mutta väärä tuli on itse tehtyä. Ja väärä tuli on pettävää, se on harhaanjohtavaa, tuo itse tehty tuli. Se on epäluotettavaa. Johannes sanoo, älkää jokaista henkeä uskoko, vaan koetelkaa henget, ovatko ne Jumalasta. Sitten Paavali sanoo, että jos te saatte toisen evankeliumin. Mitä ihmettä se toinen evankeliumi on? On vain yksi tosi evankeliumi. Se on kirkkauden evankeliumi. Se on voiman evankeliumi. Ja Jeesus itse sanookin, että uskokaa. Tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi.
Ja tämä evankeliumi ei ole ihmisten mukaista, ihmisen mielen mukaista. Ja ristin evankeliumi on Jumalan voima. Traktaatteja ja pelastusohjeita ei ennen mainitussa kokouksessa jaettu, vaan lupauslappuja, joihin oli merkitty rahasummia 10 euroa, 20 euroa, 50 euroa, 100 euroa ja niin edelleen ylöspäin. Ja sitten viiva, johon sai itse panna kuinka suuren summan uhraa. Nyt tulee Helsinkiin Rodney Howard Brown ja siellä on jopa pääsymaksu 10 euroa ovella. Evankeliumi pitää olla ilmaista. Siihen ei saa olla pääsymaksua. Jeesus sanoi, että evankeliumi täytyy julistaa köyhille. Ei köyhillä ole rahaa. Ne ovat oikeutetut kuulemaan evankeliumia ilman maksuja. Mutta tuolla Rodney Howard Brownin kokouksissa ei varmaan olekaan evankeliumia, ei siellä itketä syntejä, eikä murruta synnin tunnossa, siellä nauretaan, siellä hohotetaan. Ja se ei olekaan herätys, se on kerätys. Ei se ole herääminen, se on kerääminen, minun mielestäni. Tämä valhe herätys, se hurmaa ja kiehtoo, koska sen evankeliumi on ihmisten mukaista. Ja tuloksena on pettymys, uskon menetys ja katkeruus, ne on valhesateet. Minä olen kertonut noista valhesateista, kun Ugandassa on hyvin kuivaa. Ihmiset menettävät satonsa, kun ei sada. Ja kerran sitten, on pitkän kuivan jakson jälkeen, tuli valtavat sadepilvet. Tummat, mustat pilvet, monta päivää. Se oli oikein mukavaa, kun tuli viileää ilmaa. Ja ne satoivatkin vähän. Ja minä sanoin eräälle afrikalaiselle, että olispa nyt viisas maanviljelijä, kun kylväsi, niin nyt saisi hyvän sadon. Hän rupesi nauramaan ihan röhönauroa, ja tuo sunku ei ymmärrä mitään. Hän sanoi, nämähän on valhesateet. Valhesateet. Joka nyt kylvi ja kynti, se menetti kaiken. Ei se todellista sadetta tuonut, vaikka oli niin lupaavat pilvet. Ihan oikeata vettä, H2O-ta ne satoi. Mutta kuitenkin se oli petosta. Ja niin on tässä toisessa evankeliumissa, on siinä oikeatakin sen verran, että mukaan mennään. Raamatun perussanoma sekä vanhassa että uudessa testamentissa on parannus. Ja Jeesus ohjasi ihmisiä hengelliseen ratkaisuun. Tapaamien ihmisiä hän ohjasi tekemään ratkaisu. Luetaan tästä 11. luvusta toista korintolaiskirjettä jae 4. Nyt Paavalin ääni muuttuu jo purevaksi. Hän siinä sanoo, että te toisesta Jeesuksesta, toisesta hengestä, toisesta evankeliumista, kuin minkä olette vastaanottaneet, niin sen te hyvin kärsitte. Toisin sanoen, te siedätte, te suvaitsette, otatte vastaan tutkimatta tällaisia julistajia. Paavali ei voi sietää Kristuksen kilpailijaa. Hän puhuu suorat sanat. On oltava tarkka, on tehtävä ero. Hän oli kihlannut heidät yhdelle ainoalle. Ja nyt puhdas neitsyt oli saastunut näiden opettajien ja oppien vaikutuksesta. Ja apostolin pureva ironia jatkuu täällä jakeessa 19 ja 20. Tehän hyvin suvaitsette mielettömiä, kun itse olette niin mieleviä. Tehän suvaitsette, että joku teidät orjuuttaa, että joku teidät syö puhtaaksi. Että joku teidät saa saaliiksi. Tämä on sitä kerätystä. Että joku itsensä korottaa. Että joku lyö teitä kasvoihin. Väärä opetus tekee ihmisistä hengellisiä orjia. Pakanat tuolla pakanamailla ovat uskontonsa orjia. Muslimit ovat uskontonsa orjia. Jopa fanatismi ja terroritekoihin asti.
Roomalaiskatoliset ovat paavin orjia. Mutta totuuden evankeliumi tekee ihmisen sisäisesti täysin vapaaksi. Jeesus sanoo, jos ihmisen poika tekee teidät vapaaksi, niin te tulette todellisesti vapaiksi. Tämä on ero. Evankeliumin saarnan tarkoitus on voittaa ihmiset Jeesukselle, mutta väärä opettaja saa ihmiset omaan valtaansa ollakseen heidän messiaansa, vallitakseen heidän sielujaan. On tervettä uskoa ja epätervettä uskoa. Täällä Tiituskirjeessä luvussa 1 ja 13 sanotaan, tämä todistus on tosi, sen tähden nuhtele heitä ankarasti, että tulisivat uskossa terveiksi. Terve usko. Mutta lopun aikana on paljon sairasta uskoa. On epätervettä uskoa. Luetaan toisen Timoteuskirjeen 4. luku, jakesta 2, jakeseen 5. Saarnaa sanaa. Astu esiin sopivalla ja sopimattomalla ajalla, nuhtele, varoita, kehoita kaikella pitkämielisyydellä ja opetuksella, sillä aika tulee, jolloin he eivät resi tervettä oppia. Ajatelkaa, tervettä oppia. Vaan omien himojensa mukaan korvasyyhyynsä haalivat itselleen opettajia ja kääntävät korvansa pois totuudesta ja kääntyvät taruihin. Mutta ole sinä raitis kaikessa. Tee kärsi vaivaa, tee evankelistan työ, toimita virkasi täydellisesti. Terve usko, terve oppi. Ennen kuin Jeesus tulee takaisin, eksytys on hyvin yleistä. Ja miksi se on? Koska ei tunneta sanaa. Uskovat elävät kokonaisen viikon 20 minuutin saarnan varassa. Kun ei ole vahvaa sanaa, petollinen harha lisääntyy. Jaksasivatko Kiinan uskovat noissa vaivoissa ja vainoissa elää viikon 20 minuutin saarnan varassa? Meidän saarnoissa pitää olla risti, veri ja evankeliumi ylösnousemuksesta. Mutta Paavali sanoi, että he eivät kärsi sitä tervettä sanaa. Ne vastustavat, he eivät kärsi tervettä oppia, koska se on vastoin heidän toivomuksiaan, halujaan, himojaan ja vaatii tekemään ratkaisun ja parannuksen. Sitä varten ne eivät kärsi. Mutta sen sijaan ne haalivat korvasyyhyynsä opettajiin. Mikä se korvasyyhy on? Se on, kun kutittaa korvaa. Kun sulalla, linnun sulalla tuosta korvasta kutittaa, niin ai kun se kutittaa. Tällaisia pitää haalia puhumaan, niin saadaan ihmisiä. Totuus ei kutita korvaa. Se ei miellytä. Evankeliumi ei ole ihmisen mukaista. Mutta se pelastaa. Siinä on voima. Siinä on iankaikkinen elämä. Se on evankeliumi Jeesuksesta Kristuksesta. Raamattu kehottaa erikoisesti vanhempia Tiituskirjeen ensimmäisessä luvussa ja jakeessa 9, että hänen tulee pysyä kiinni opin mukaisessa, luotettavassa sanassa, että olisi kykenevä sekä neuvomaan terveellä opilla, että kumoamaan vastaansanojaan väitteet. Minä ihmettelen uskovia, joiden sielun ruuaksi kelpaa hölynpöly. Linja-auto lasteittain tulee eri puolilta Suomea näitä kaikki ruokaisia näihin kokoushalleihin syömään mitä tahansa hengelliseksi mainostettua. Koska ei tunneta Jumalan sanaa, on helppo eksyttää. Ihmettelen, että on uudesti synnytty. On sanaa ennen kuunneltu ja syöty, ja nyt kelpaa tällainen silppu. Sanassa on uudesti synnyttävä voima. Pietari sanoo siellä, te olette uudesti syntyneet Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Siinä on se voima. Sillä tavalla uudesti synnytään. Ja vahvaan ruokaan tottunut ei helposti ala syömään sellaista puppua.
Vaikka tämä ruokatarjoilu tapahtuisi valtavien musiikki-instrumenttien kovaäänisten kautta, hirveällä jytinällä. Kovassa metelissä, vahvistilaitteiden pauhussa, ei Kristuksen mieltä opita tuntemaan. Kristuksen tunteminen on Kristuksen mielen tuntemista. Mikä on Kristuksen mieli? Paavali sanoo, olkoon teillä Kristuksen mieli. Jeesus itse sanoo, oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä. Väärä opetus aiheuttaa suurta vahinkoa ihmissieluille. Ja tämä on siksi niin kauhea asia, että kysymyksessä on kaikkein tärkein asia ihmissielun pelastuminen ja iankaikkiseen elämään meno. Ja tässä kentässä on tämä sotku. Mutta täytyy muistaa Jumalan sana, ilman pyhitystä ei kukaan ole näkevä Herraa. Rakastunut morsian, hän valmistautuu häihin. Luetaan ilmestyskirjan 19. luku. Jae 7 ja 8. Iloitkaamme ja riemuitkaamme ja antakaamme kunnia hänelle, sillä karitsan häät ovat tulleet. Ja hänen vaimonsa on itsensä valmistanut. Nyt morsian on jo muuttunut vaimoksi. Ja hänen annettiin pukeutua liinavaatteeseen, hohtavaan ja puhtaiseen. Se liina on pyhien vanhurskautus. Kaikkein tärkein morsiamilla on häihin valmistautuessaan on se hääpuku. Mistä sen hankkii, sen laittaminen, se pitää olla puhdas, ei siinä saa olla mitään mustia pilkkuja. Se pitää etukäteen hankkia, ei sitä silloin äkkiä kerkeä hankkia, kun häät tulee. Se on etukäteen se valkoinen puku. Onhan sinulla jo hankittu valkea puku siihen karitsan hääateriaan. Se on hyvin tärkeä. Pidä se aina valkoisena. Sen saat vain Jeesukselta, hän sen lahjoittaa sinulle. Mutta sitten, kun häät alkaa tulla, nuoret, te, jotka ette vielä ole häissä olleet, omissa häissä ne nimittäin, tulette huomaamaan, että kun astutte kirkkoon, teidän jalkanne muuttuvat kumijaloiksi. Merkillinen notkuminen tapahtuu, ja yhtäkkiä te huomaatte, te kuulette äänen, joka sanoo tahdon, ja te ymmärrätte, se onkin minun oma ääneni. Te tunnustatte. Ei häihinkään pääse, ei naimisiinkaan pääse, jos ei tunnusta, on tunnustettava. Morsian tunnustaa, kuka on sulhanen. Kyllä meidänkin pitää niin paljon uskaltaa tunnustaa, että kuka meidän sulhasemme on. Hän on Jeesus Kristus. Suun tunnustuksella pelastutaan. Ei ilman tunnustusta häihin mennä, jos niin paljon hävetään sitä sulhasta, että ei sitä voi edes toisille sanoa. Niin mitä häitä siinä, mitä se ajattelee se sulhanen kanssa semmoisesta morsiasta. Mutta häitä ei tule, jos se morsian ei rakasta sitä kihlattuaan. Ja tämä juuri tämä kihlausaika on se koetusaika, se on aika pitkä. Saisi tulla jo nopeammin ne häät. Tässä on kolme vaihetta. Ensinnäkin kihlaus, odottaminen. Vieläkin me vaan häitä odotetaan. Se on siellä hääsalissa, kun se määrätään minä päivänä, se on sitten se hääpäivä. Ja sitten valmistuminen. Täytyy valmistua siihen häitä varten. Toiseksi ylkä saapuu, tempaa sen morsiamen, joka on valmis. Mutta joka ei ollut valmis, niin tänne jäi. Ei päässykään häihin. Se oli turhaa se odottaminen. Ja kolmanneksi, karitsan häät.
Se on jotakin niin ihmeellistä, että sitä on turha yrittää kuvata. Se ei ole ihmissydämeen astunut. Raamatussa on kaksi tärkeää vastakkainasettelua. On karitsan morsian, mutta tämän vastike maailmassa on niin kauhealta kuin se sana kuulostaakin, portto. Luetaanpa ilmestyskirja 17. luku ja 4. tästä naisesta. Ja nainen oli puettu purppuraan ja helakan punaan ja koristettu kullalla ja jalokivillä ja helmillä ja piti kädessään kultaista maljaa, joka oli täynnä kauhistuksia ja hänen haureutensa riettautta. Tämä on se porttokirkko. Ja kenellä on tällaiset punaiset purppurakaavut ja muut hopeamaljat ja muut? Tämä on luopunut ekumeeninen maailmanlaajuinen kirkkolaitos. Ja tämä portto on myös morsian. Ja kukas tämän porton sulhanen on? Luetaan siitä. Se on peto, eli antikristus, jolla on myös vastikkeensa. Hänellä on myös morsian, mutta tuleeko häät? Katsotaan, minkälaiset häät siellä tulee. Jae 16. Ja ne 10 sarvea, jotka sinä näit, ja peto, ne vihaavat porttoa. Ja riisuvat hänet paljaaksi ja alastomaksi ja syövät hänen lihansa ja polttavat tulessa. Kummanko Herran sinä valitset, tämän Jeesuksen, Jumalan pojan ja karitsan hääaterian vai tämän porton osaan? Ylkä Jeesus, hän rakastaa morsiantaan, hän antoi sydän verensä suurilla kärsimyksillä, ja nyt hän puhdistaa morsianta. Luetaan, tämä on viimeinen Raamatun paikka, Efesolaiskirje, luku 5. Hän on täysin erilainen kuin tuo peto. Efesolaiskirje, luku 5, jakeesta 25. Miehet, rakastakaa vaimojanne niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen edestä, että hän sen pyhittäisi, puhdistaen sen vedellä pesten sanan kautta, saadakseen asetetuksi eteensä kirkastettuna seurakunnan, jossa ei olisi tahraa eikä ryppyä eikä mitään muuta sellaista, vaan joka olisi pyhä ja nuhteeton. Ja tämä on meidän osamme, asemamme. Hän puhdistaa. Olettehan te kuulleet sen vanhan tarinan, kun erässä kokouksessa vanha täti todisti siellä edessä ja sanoi, että minä olen Jeesuksen morsian. Niin silloin sieltä ukko mörähti penkistä ja sanoi, että no jopa on ryppyinen morsian. Mutta tätipä ei jäänytkään sanattomaksi. Hän sanoi, no itsepä hän valitsi. Ja hän on valinnut meitä ryppysiä, tahrasia, likasia ja puhdistanut. Ja sitten tämmöiset ripytkin oikeenee, siellä ei ole muuten sitten siellä häissä tahraa eikä ryppyäkään. Minun vaimoni vihaa hirveästi ryppyjä. Hän tarkistaa aina, että mistä, ootko sinä taas rypistänyt tuon paijan. Mutta taivaassa hänkin pääsee vapaaksi näistä. Siellä ei tarvitse silittää, ei ole ryppyjäkään. Morsian täällä maassa on kokenut vaivaa ja tuskaa, on ahdistusta, on kiusoja ja pilkkaa häitä odotillessa. Mutta on kuitenkin uskollisena pysynyt kihlaajalle Jeesukselle Kristukselle. Luuletteko, että Jeesus ei huomaa, että sinä kärsit täällä vaivaa? Mitä enemmän sinä täällä kärsit vaivaa, sitä enemmän se Jeesus sinua rakastaa. Tuo on minun morsian ja pian minä päästän hänet vaivoista. Seuraa häntä uskollisesti loppuun asti. Älä anna väärän toisen Jeesuksen, toisen evankeliumin ja toisen hengen eksyttää itseäsi, vaan saat olla siellä hääjuhlassa kauniisti koristeltuna. Enkelit siellä todistajina seisovat, kun sinä ihmetellen katsot, mihin sinä olet joutunut, Kristuksen hääaterialle. Laulussa lauletaan, että enkelit eivät laulakaan, kun pelastuksen riemua ne eivät tunnekaan.
mutta sinä tunnet pelastuksen riemua, olet synneistäsi pelastunut, sinä olet puhdistettu, sinä meet Jeesuksen luokse, vaikka se tapahtuisi ensi yönä. Hän tulee pian, ei hän totisesti viivytä tulemustaan, mutta hän tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat, sinunkin sukulaisesi ja muut ihmiset. Olethan sinäkin siellä hääaterialla silloin, ja tämä ilta on hääpuvun puhdistuksen ilta. Jos sinä tunnet, että asiat ei ole kunnossa, et voisi lähteä vielä, jos lähtö tulisi, rukoilemme yhdessä täällä alttarilla. Mutta nyt rukoillaan. Nousta seisomaan ja rukoillaan yhdessä. Rakas taivaallinen Isä, kiitämme sinua tästä ihmeellisestä pelastussuunnitelmasta. Oi Jumala rakas, sinä olet pelastanut meidät kuoleman vaarasta, kadotuksen vaarasta. Herra, seisomaan sinun edessäsi. Jeesus, varjele meitä, varjele toisilta Jeesuksilta, toisilta hengiltä, toisilta evankeliumilta. Herra Jeesus, sinä olet ainoa. Sinulle tahdomme elämämme antaa tänäkin iltana. Sinua odottaa. Sinun puhdistustasi pyytää. Herra, puhdista meidät. Herra, tule sydämiimme. Lähetä pyhä henkesi ohjaamaan morsiantasi. Täytä meidät ihmeellisellä tulella, pyhän hengen totuuden tulella. Herra, että huomaamme. Anna meille armolahjoja, Herra. Erikoisesti profetoimisen lahjaa. Herra, anna myöskin henkien erottamisen lahjaa, että tässä lopun ajan pimeydessä näemme, missä mennään ja mikä on mitäkin, kun sinun henkesi paljastaa. Siunaa jokaista kuulijaa täällä, Herra, jää olemaan tänä iltana tässä loppuhetkissä vielä meidän kanssamme. Jeesuksen nimessä, aamen.